Terve vaan kaikille! Mun nimi on Ode ja tänään käydään läpi mun seitsemän Netflix-sarja-suositusta. Ennen kuin mennään videoon, niin muistakaa tykätä videosta ja tilata kanavaa. Se ei paljon aikaa. Ja jättäkää kans omat suositukset kommentteihin, vaikka teidän ehdotuksiin tai samoja kuin videolla. Eiköhän me mennä videoon. Seitsemäntenä meillä on täällä a typical tai A-tyypical joka kertoo perheestä, jossa on autistinen lapsi ja se on siis se päähenkilö. Sarjassa seurataan niiden elämää lukiosta yliopistoon. Yleensä en katso tällaisia sarjoja, mutta tämä on sen verran hyvä ja realistinen, että pääsee listalle. Vähän niin kuin sex education, eli siis realistinen, vaikka se nyt ei pääsykään tälle listalle. Ja tästä sarjasta on kolme kautta. Kuudentena listalla on Te Sata, tai suomalaisittain Elon jääneet. Tätä sarjaa katson itse tällä hetkellä, eli en ole vielä katsonut loppuun. Tämä sarja kertoo tulevaisuudesta, jossa tapahtuu siis ydinsota ja ihmisiä pakeni avaruuteen alukselle nimeltä Arkki, The Ark. Arkilla on aina johtaja, eli kansleri. Sarja alkaa sillä tavalla, kun sata nuorukaista vankiaa lähetetään 99 vuoden jälkeen ydinsodasta maanpinnalle selvittämään, onko se asuinkelpoista. Tämä sarja on ihan helkkari hyvä vaikka onkin kuudentena tällä listalla. Ja tämä sarja on myös seitsemän kautinen. Viidenteenä meillä onkin Arrowversen eka sarja täällä listalla, eli Arrowverse perustuu Arroviin ja muihin sarjoihin, jotka on linkitetty siihen, eli elävät samassa niin sanotussa universumissa, eli monta sarjaa, jossa on, ne tuntevat niinku toisensa, Kuitenkin viidennen sijan sai Legends of Tomorrow. Se on aikamatkusteluun liittyvä sarja, jossa on mukana arvista ja flashista tuttuja kasvoja. Ne pelastaa historiaa niin kuin aikamatkustelulla. Aikamatkustelemalla. Jos ei aikamatkustus kiinnosta, niin mä silti suosittelen katsomaan tätä sarjaa. Tai ainakin testaamaan muutama ensimmäistä jaksoa. Tämä sarja on aika komedia- ja ja todella hyvä. Tässä sarjassa on viisi kautta. Neljäntenä meillä on rahapaja. Ja uskon, että suurin osa onkin tämän kattonut, mutta jos ei ole, niin nyt on korkea aika. Nimittäin rahapaja on ainut ei-englanninkielinen sarja tässä mun listalla. Ja se siis perustuu professoriin, joka kokoaa rikollisryhmän, jonka kanssa ne lähtee ryöstämään rahapajaa Madridissa. Tämä sarja on myös aika realistinen, että ei ole mikään supersankari jos ne ei kiinnosta. Rahapaja on siis espanjankielinen yksi Netflixin suosituimmista sarjoista, ja niitä kausia on neljä tällä hetkellä. No niin, nyt ollaan päässyt top kolmosen, eli jos jotkut, niin nyt nämä top kolme kannattaa laittaa muistiin korvan taakse, nimittäin on niin kovaa settiä. Eli The Flash on Arrowversen toinen sarja täällä mun listalla. Flash on siis supersankari, joka liikkuu nopeammin kuin valo. Flashin kaus ykkönen on palkittu yhtenä Arrowversen parhaina kausina mistään sarjasta kommunityn puolesta, ja se todellakin ansaitsee sen. Sarjasta on kuusi kautta, ja tämä on niinku ihan ykkössuositus. Toisena meillä on Arrow, eli siis Arrowversen luoja-sarja, joka perustuu Arviin, joka haakse jahdillaan isänsä kanssa, he molemmat kuitenkin selvisivät pelastusveneelle, kuitenkin ruokaa ei ollut tarpeeksi, niin isä tappoi itsensä, jotta poika voisi elää. Hän pyysi poikaansa Right My Wrongs, eli hyvittämään tekonsa. Tästä sai alkuunsa suuri sarjauniversumi. Arrow on rikollisia ja jahtava jousipyssyä käyttävä ihminen, ei siis supersankarivoimia omaava, Sarjalla on kahdeksan kautta ja kahdeksas oli viimeinen, eli päätöskausi. Ja jos tätä ei ole nähnyt, eikä noita muitakaan Arrowversin sarjoja, niin suosittelen katsomaan tämän ensimmäisenä. Tämä on, tämä on niistä kaikista paras ja se on paras kyllä, näin se vaan on. No niin, nyt päästiin ykköseen, eli ihan parhaaseen sarjaan omasta mielestä. Eli pako, Pako perustuu mieheen, joka laittaa tässä vankilaan, koska hänen veljensä on joutunut sinne lavastetun tapon takia ja häntä odottaa kuoleman tuomio. En aio spoilaa tästä sarjasta enempää, jos ette ole nähnyt, muuten voisin puhua tästä vaikka tuntikausia, sen verran hyvä sarja kyseessä. O oon itse kattonut sen jo pari kertaa ja, ja, tää sarja omaa viisi kautta. Huhhuh, siinä tuli taas mun seitsemän Netflix-sarjasuositusta. sarja ja nimittäin on muuten niin kovia sarjoja, että vaikka joudunkin ne nyt yhdestä seitsemään, niin kyllä ne kaikki, kaikki, on kyllä niin kovia sarjoja, että suosittelen ainakin pari ensimmäistä jaksoa katsomaan jokaisesta näiden mun vinkkien perusteella, että jos et ole vielä muistanut tykätä tai tilata mun kanavaa, niin muistakaa ihmeessä tehdä se nyt ja voitte vaikka keskustella, laittaa vähän omia vinkkejä tuolla kommenteissa, niin pääsen itsekin vähän tsekkailemaan uusia sarjoja. Mut hei, ei mulla muuta. Muistakaa pysyä terveinä, niin nähdään seuraavassa videossa. Moro!